Mikko tuolla puuhovaa. Katohan. Hommasi korua hommaa sisälle. Liekkön tuo vähän tärätellä. Niin kuin tämä helmeri. Anteeksi! Tarvistaanko vieras apua? Tää vasikkaa pitää saada tuonne makuuhuoneeseen. Makuuhuoneeseen? Niinpä tietysti. Sinnepä tietysti. Elmeri! Elmeri, tule apua, jotta ei kalko! Tuli pyydäs ja kirja! Tuohon sänkyyn! Sinnepä tietysti. Niinpä tietenkin. Mieltä sänkyy. Sänkyy. Vieläkö peitettä päälle? Lämmin enemmän haasua. Olipas siinä urakka. Kärsiikö muuten kysyvän, jotta minkä takia se tuo elukka piti saada tuonne kammarin sänkyyn? Ei tarvitse vastata, jos ei halua. Saataan, minä sen sanoakin. Minulla kun on semmoinen akka, että aina kun minä sanon jotain, niin se keskeyttää ja sanoo, että kyllä, minä sen tiedän. Nyt se on tuolla rannalla pyykinen. Joo, se kun tullaan, niin se mennöö tuonne huoneeseen huuttaa, että tiedän vasikkaan sängyssä. No niinhän siellä on. Silloin minä sen, että kyllä minä sen tiedän. Va, sitä minä en tiedä, että miten se pois suohan. Eikä ei myös. Siinä saapii akka jauhot suuhunsa. Niin kuin se entinen markkinamies. Niin se hevosparsikka. Jauhot sai suuhunsa. Sitten se meni ja aukas Juuson pian sissaan kahtoksi. Mitä sinä siihen? Ja mitäpä minä. Ajattelin, jotta kahteleepahan nyt siinä vaikka jokkaisesta reijasta, jos niin huvittaa. Mutta Juuso on minun hevoseni ja minä sanon siitä, mitä lystän. Jos minä sanon, jotta Juuso on 16, niin se ei muuks muutu, vaikka siihen tulisi 1000 kirjovapaata sitä mistä ohottelemaan. Se muuten kahto Juuso hampaat. No niinhän se kahto. Ja aikansa kateltuun vaan sanoi, jotta olokoon 16 hänen puolestaan. Mutta hien se on semmonen mies, joka ei 15-vuotiaasta maksa 6000 enempää. No mitä sinä? No mitäpä minä. Sanoi, jotta on maksamatta. Kyllähän minä ymmärsin, jotta se oli oikea markkinamies. Suuri kelju ja ovela. No ootti, jotta olisin tahtona Juusosta 10000. Niin, jotta ois piässyt tuas hähättelemään, jotta poika se tahtoo mukaan 10 015-vuotiaasta. No, hetihän se ois arvanna, mistä oli kysymys. Niin ois arvanna. No, minä sanoin, jotta ooppahan maksamatta 6000 enempää. Ei tässä oo enempää pyydettykään. Sinä möit Juuson 6000. No niinhän minä möin. Ei auttanut. Oli pakko. Jälkeenpäin vaan tuli mieleen, että se taisi sitten niin olla semmonen viisas mies. Kyllä minä sen. Se ihan selvästi petti minua. Kyllä minä sen tiedän. Maksu vain 6000 markkoa 10000 hevosta. Se on semmonen tekijä. Niin varsinainen viisas mies. No, vielä sitä vaan joutavana istuttaa, vaikka olisi polttopuun tekkoa ja kaikenlaista tuota. Kyllä, minä niitä poita hakkasin, vaan kun on niin lahoja, niin rupesin linnulle rattoa tekemään. Voi lahoja! Kyllä minä sen tiedän. Mitä ihmettä? Vielähän on vasikka sängyssä. Kyllä, minä sen tiedän. Voi saakeli äkkiä poikkeen se elukka ennen kuin paskantaa joka paikalle. Minä kyllä tiedän.